Joo, tämä on tämmöinen iso aihe, ja mä toivon, että me pystytään siellä Marjatan työryhmässä, jossa mä oon mukana, niin vähän paneutumaan siihen vanhemmuuden tuen todellisuuteen. Mutta mä lähestyn tätä niin kuin sitten omalta kannaltani, että mulla on tosiaan niin kuin erilaisia tulossuuntia. Mulla on lasten psykiatrin ja lasten psykoterapeutin, vanhempi lapsisuhteiden terapeutin ja nyt sitten viimeiseksi varhaiskasvatuksen jatko-opintojen näkökulmaa. Mä oikeastaan niin kuin lähestyn tätä kysymystä sillä tavalla, että kun kaikelle elävälle on niin kuin keskeisimpiä motivoivia tekijöitä, miten pitää huoli seuraavasta sukupolvesta, mitä pitää huolta jälkikasvusta, niin ihminen on tässä mielessä yksi elollisten laji muiden joukossa. Ja me tiedetään, että tämä ehkä maailman taiteen kuvatuin motiivi muistuttaa meitä siitä, että tämä on niin kuin hyvin syvästi tunteisiin käyvä asia niin kuin saada ja alkaa vaalia seuraavaa sukupolvia. Se, mikä meillä ihmisillä on ainutkertaista suhteessa meidän niin kuin läheisiin sukulaisiin, on se, että myöskin me isät pystymme tähän millään muulla korkealla kädellisellä. Näin ei ole, vaan emot joutuvat hoitamaan yksin. Ja tässä näkyy myöskin yksi kaikkein keskeisimpiä vanhemmuuden ja vanhemmuuden voimia, joka on katse, joka on se paljastetut silmät ja valtavan eroisat silmänympäryslihakset, jotka sitovat lapsen vahvasti siihen emoon, joka hoitaa emobiologiassa, tarkoittaa sitä vanhempaa riippumatta siitä, onko se uros vai naaras. Tässä Joosef. Mielenkiintoista on, että tämä motiivi on maailman taiteen vähiten kuvattuja motiiveja, että siinä mielessä me emme ole ihan päässeet siihen tasa-arvoon, mikä toivoisin, että päästäisiin. Mutta että, niin kuin muistutan, niin juuri se, että isät ovat mukana, on iso ero ihmisen ja esimerkiksi meidän lähisukulaisten simpanssien välillä. Tämä simpanssiemmo joutuu tosiaan raahaamaan useampaa lapsikatransa jäsentä mukanaan, eikä kukaan auta. Ei myöskään muut naaraat. Eli että siis että ihmisen valinta siitä, että myöskin muut naiset ovat mukana, eli äiti kerää ympärilleen sen tukiverkoston, jonka varassa hän pystyy toimimaan, on ainutkertaista. Yleisesti ottaen, kun on tehty vertailevaa tutkimusta isien ja äitien niin kuin tavasta olla vanhempi, niin jotkut asiat korostuvat, ja mä ajattelin, että tämä nyt näin itse isänä, niin tietysti aina ilahduttaa, että isät ovat usein niitä, jotka auttavat lasta kokemaan erittäin voimakkaita aistimuksia ja tunteita, ehkä joskus vähän liiankin voimakkaita ainakin äitien mielestä, koska aina se heittäminen ei ole ihan lasten hallittavissa. Kuitenkin niin kuin tässä viimeksi jo edellinen puhuja lopetti iloon, niin tämä on yksi niitä keskeisiä tapoja, jolla lapsen aivot kasvavat, kun sinne tulee tarpeeksi näitä intensiivisiä ilon kokemuksia. Toinen, missä isät ovat erityisen hyviä tutkimusten mukaan, on se, että miten auttaa lasta ottamaan hallintaan sitä niin kuin yhteisössä tarvittavia taitoja. Tässä tapauksessa lihan kuivattamista auringossa. On yksi toinen kädellislaji, jossa isät ovat mukana aktiivisesti äitien rinnalla, titiapinat Etelä-Amerikasta. Ja se mielenkiintoinen puoli on, että myös siellä on pitkiä parisuhteita, eli sielläkin muodostuu sitä niin kuin vanhempien välistä kumppanuutta, joka jatkuu läpi elämän, tässä vanha titipariskunta, hänet yhteen kietoutuneena. Okei. Mutta mennään siihen, että mitä tämä vanhemmuus, joka ihmisellä siis koostuu usein isästä ja äidistä ja ympärillä olevista muista aikuisista, sitä tarvitaan, koska lapset tarvitsevat niin paljon kukoistaakseen. Ja ihmisen lapset ovat erityisessä asemassa siksi, että meidän niin kuin lajivalinta biologiassa on täysin poikkeuksellinen. Ei vain siinä, että isät tulee mukaan, joka on niin kuin harvinaista nisäkäskunnassa, vaan siinä, että meillä on niin pitkä lapsuus. Ja niin pitkä lapsuus tarkoittaa sitä, että meillä on aikaa aivojen kasvaa. Se on oikeastaan ainoa asia, minkä takia on tärkeää, että meillä on lapsuus, joka kestää sen 12 vuotta, ja sitten seuraava vaihe nuoruus, joka niin ikään on aivojen kehityksen kannalta niin kuin täysin keskeistä, joka kestää sen toiset 12 vuotta. Senkin jälkeen vielä ihmisen aivot ovat mukautuvia, mutta kuitenkin nämä kaksi vaihetta on sellaisia, joissa tarvitaan ihan hirveän paljon ikään kuin sellaista sekä konkreettista ravintoa, että joku tapahtumaravintoa, että aivot voivat kasvaa hyvin. Ravinto, liikunta, lepo, nämä ovat sellaisia niin kuin biologisia lähtökohtia, että ilman niitä aivot eivät pysty
riittävässä määrin luomaan yhteyksiä ja valitsemaan niistä esiin niitä, joita ne tarvitsevat. Mutta sitten tulee niitä toisia asioita, jotka ehkä tekee niin kuin hienovireisemmäksi vielä sitä, mikä on vanhemmuuden rooli, mihin vanhemmuus niin kuin antaa lapselle sen, mitä lapsi tarvitsee. Ne on tulla nähdyksi. Tulla nähdyksi omana itsenään sellaisena, joka ei ainoastaan tarvitse sitä ravintoa ja liikuntaa ja lepoa, vaan tarvitsee sitä, että minä tuotan iloa. On joku, joka iloitsee siitä, että minä olen ja minä olen minä. Toinen, joka on aika lähellä, mutta kuitenkin eri, on tulla kuulluksi. Eli tulla arvostetuksi niine omine aloitteineen ja omine ajatuksineen. Vapautta tutkia ja onnistua siis sitä, että ei ole liikaa kahleita sille, miten voi itse ottaa selvää. Tässä myöskin tutkimukset sanoo, että usein perheessä on vähän työnjakoa siinä, että isillä, riippumatta siitä, onko se nyt sitten mies- vai naispuolinen kumppani tässä, mutta että se työnimi isä on se, joka antaa enemmän vapautta tutkia sitenkin, että asioita otetaan niin kuin osiin ja hajotetaan, koska sitten on se niin kuin isän rooli tai aikuisen rooli panna niitä taas kasaan. Mutta että ilman sitä vapautta tutkia ja myöskin epäonnistua, niin lapsi ei pysty löytämään sellaista, mikä itse asiassa on juuri sitä, mitä hän tänne maailmaan tuo, eikä vaan sitä, mitä hänelle opetetaan. Mutta toisaalta on keskeistä, että lapselle opetetaan hurjan paljon asioita ja nimenomaan sellaisia, jotka tekevät hänelle mahdolliseksi elää tässä meidän yhteisössä, on se perheyhteisössä, vähän isommassa yhteisössä, niin kuin meidän maassa ja meidän maailmassa. Eli me tarvitaan niin kuin niitä, jotka opettavat. Siis varhaiskasvatus käsitteenä kattaa minusta kaiken sen, missä pientä lasta opetetaan kotona ja varhaiskasvatuksen muissa ympäristöissä, et harrastuksissa opetetaan. Mutta oleellista on se, että annetaan lapsille työvälineitä ottaa tätä maailmaa hallintaan. Lapsi tarvitsee kokemuksen siitä, että minä merkitsen omana itsenäni, olen arvokas osa kokonaisuutta. Et meidän perhe ei olisi meidän perhe, ellei minä olisi tässä. Et mulla on niin kuin merkittävä osuus siinä. Meidän päiväkotiryhmä ei olisi se, ellei minulla olisi niin kuin osaa siinä ja minä toisin siihen sitä, mitä vain minä voin tuoda. Ja tämä on mahdollista vain, jos lapsi tulee hyväksytyksi ryhmäänsä. Ja tämä tulee olemaan yksi mun niin kuin peruspointti tänään. Et siis se niin kuin keskeisin moraalinen arvo kaikessa kasvatuksessa on pitää huoli, että lapsi niin kuin huomaa tulevansa hyväksytyksi joukkoon ja osaa käyttäytyä tavalla, joka varmistaa sen, että hän pysyy hyväksyttynä joukkoon. Ja tämä edellyttää sitä, että aikuiset pystyvät asettumaan kaikkien näiden pitkien kasvu- ja kehitysvuosien aikana, jolloin hänen niin kuin aivojensa toiminta on vielä epäkypsä ja hänellä on niin kuin vaikeuksia säädellä omaa sisäistä tilaa, kiihtymystilaa, vireystilaa, stressitilaa, mitä se nyt haluaa sanoa. Niin tässä aikuiset asettuvat kukin sillä hetkellä, kun ovat siinä tilanteessa hänen rinnalleen säätelemään sitä, mitä hän ei pysty säätelemään. Ja tämä merkitys on se, että kun sisäinen tila on oikealla tavalla säädelty, lapsi pystyy pysymään yhteydessä toisiin. Muuten hän joutuu tipahtamaan semmoiseen itsekeskeisempään toimintaan, ja tähän mä palaan myöhemmin. Kun aikanaan 2008 aloitettiin ensimmäisen kasteohjelman suunnittelu ja silloin tutkimusprofessori emerita Tytti Solantaus oli aktiivisesti mukana ja hänen kutsustaan. Mä tulin mukaan ja se oli se vaihe, kun mä sitten lopettelin kliinistä työtä ja siirryin tänne suunnittelutyöhön, niin tämä oli se niin kuin keskeinen juttu, minkä varassa, mikä me silloin Tytin kanssa muotoilimme. Siksi eetokseksi, jolla kaste ykköstä lähdettiin suunnittelemaan, ja minusta on todella tärkeä ja ihana huomata, että LAPE on niin kuin nyt viemässä sitä vahvasti eteenpäin kaste ykkösen, kaste kakkosen jälkeen. Nyt se laajenee niin kuin tavallaan yhteiseksi, ei enää vain sosiaali- ja terveysministeriön näkökulmaksi, vaan tässä on opetus- ja kulttuuriministeriön mukana ja muut. Oleellista on se, että kun kerran lapsi kehittyy vuorovaikutuksessa moniulotteisen ympäristön kanssa, ei ole mitään kehitystä, joka tapahtuisi ilman tätä vuorovaikutusta. Ja kun on niin kuin tuossa äskeisessä kalvossa saatiin, että iso sote, pienet jutut, että oikeasti ne pienet jokapäiväiset kanssakäymiset läheisten kanssa on niitä, missä syntyy aivorakenteita ja mielenkykyjä. Eli konkreettisesti ulkoisesta syntyy sisäistä, ja nämä tapahtuu siellä, missä lapsi kasvaa ja elää. Koulussa, oppilaitoksessa, päiväkodissa, kotona, harrastuspiirissä, netissä, kaverien kanssa, sukulaisissa.
Nämä arjen ympäristöt ovat niitä, joissa kehitys tapahtuu. Ja sen, siinä mielessä kaikki lapsen kehityksen tukeminen tai ohjaaminen, sitä viedään johonkin suuntaan, ohjataan johonkin suuntaan, mutta myöskin jos ajatellaan sen häiriintymistä, mikä on sitten lastenpsykiatrian ikään kuin se sisääntulon näkökulma, niin ymmärretään, että on olemassa häiriöitä ja niitä voidaan korjata, niin myöskin tätä ajatusta täytyy niin kuin ulottaa siihen, että miten se toimii suhteessa ympäristöön, mikä on niin ihmisten osuus, ei ainoastaan siinä, miten se on syntynyt, vaan ennen kaikkea siinä, miten se voi lähteä korjautumaan pienin askelin. Ja tässä tulee nyt mukaan se näkökulma, että ihmisen vanhemmuusvalinta on täysin toinen kuin esimerkiksi simpanssien tai gorillojen tai muiden meidän lähisukulaisten. Meillä on yhteisöllinen lastenkasvatuksen valinta, joka on tehnyt mahdolliseksi, joka on edellytys sille, että meillä on niin pitkä lapsuus. Eli ei ole ajateltavissa, että kukaan yksi emmä voisi tuoda sitä määrää kaloreita, mitä tarvitaan siihen, että lapsi kasvaa sellaiseksi, joka pystyy tuottamaan niitä. Antropologit laskee, että 15 vuotta on minimi sille, että kukaan pystyy tuottamaan enemmän yhteisön sisään kuin mitä hän on kuluttanut. Ja sitten tietysti menee se seuraava 15 vuotta maksaa takaisin se velka. Joku on laskenut, että Suomessa se on siellä 40-50 vuoden hujakoilla, missä lapsi alkaa vasta maksaa takaisin sitä velkaa, mikä tämä kaikki yhteisöllinen satsaus hänen on laitettu. Mutta tämä yhteisöllinen lastenkasvatus merkitsee oikeastaan pohjaa kaikille meidän yhteisölliselle kulttuurille, koska yhteisöllinen lastenkasvatus merkitsee, että ollaan koko ajan tekemisissä jonkun kanssa, jolla ei ole mitään strategiaa. Siis kun urokset kokoontuvat yhteisöksi, simpanssiurokset käymään sotaa tai metsästämään, niin siinä on selkeä päämäärä, mutta sen jälkeen se yhteisöllisyys hajoaa. Se johtajauros saa pääosan lihaa ja sitten hän antaa loput muille. Ihmisellä se on toisin. Meillä heti, kun tuodaan saalis, niin kuin metsästäjäkeräilijäkulttuureissa yhteen, se jaetaan tasan. Ja tutkimusten mukaan juuri tämä merkitsee, että näissä kulttuureissa, joita nyt on tutkittu, ei esiinnykään syrjäytymistä ja masennusta ja muita tällaisia. Eli meidän niin kuin älykkyyden pohja, meidän kielen pohja on todennäköistä, että meidän koko kieli on syntynyt tästä yhteisöllisestä lastenkasvatuksesta. Tämähän on hienoa, niin kuin hienoa teoriapohjaa. Mutta tämä samalla merkitsee, että meidän niin kuin koko kiintymysrakenne on toisenlainen kuin mitä on niillä, mihin ihmiset on aikaisemmin verrattu. Jos on ajateltu, että ihmisellä on yksi kiintymyksen kohde ja muut sitten vähän avittaa. Ei ole, vaan lapsi pystyy luomaan ja luo monia kiintymyssuhteita samanaikaisesti ja moniin niihin aikuisiin, jotka häntä hoitavat. Ja sitten näyttääkin selvältä, että itse asiassa ihmislapsi hyötyy monista aikuisista, jotka suhtautuu hänen kiinnostuneesti, ei-aikuisista, jotka eivät välitä hänen tarpeistaan, eivätkä välitä hänen hyvinvoinnista, vaan niistä, jotka suhtautuvat hänen sensitiivisesti, eli tukien hänen omia aloitteitaan ja auttaen häntä niin kuin tyyntymään ja kokemaan turvaa silloin, kun hän ei koe turvaa. Eli tämä vahvistaa sitä ajatusta, että nämä niin kuin erilaiset yhteisöt ja ryhmät, johon lapsi kuuluu, ovat itse asiassa hänelle niin kuin todella hyödyksi, eivätkä ainoastaan niin kuin second best vaihtoehto sille, että hän saisi olla sen oman niin kuin perusemonsa kanssa, niin kuin meidän niin kuin lähisukulaisissa. Tämä niin kuin ihmisen yhteisöllisyys varmaan myöskin niin kuin kumpuaa siihen, että lapselle on niin keskeistä tuottaa toisille iloa, koska silloin kun on useampia aikuisia, niin lapsella on oma motiivi sitoa näitä aikuisia itsensä ja saada heitä tykkäämään hänestä, kun silloin taas jos on tämmöinen niin kuin ehdoton parisuhde, niin kuin näillä tyypillisillä kädellisillä on emon ja pennon välillä, niin ei ole niin hirveästi väliä, mitä se pentu tekee, koska emo on siihen kuitenkin sitoutunut. Meillä on, ja sen takia meidän erilaisten varhaiskasvatusympäristöjen tai koulun ja oppilaitoksenkin, jossa vielä on nuori, jonka niin kuin säätely itsessään riippuu ihmissuhteista, niin keskeistä on kertoa hänelle, kuinka paljon iloa hän tuottaa. Tämä ihmisen yhteisöllisyys merkitsee myös, että meille se syrjään joutumisen kokemus, jota nyt tutkimusten mukaan itse asiassa voidaan havaita jo aivan pienilläkin lapsilla suhteessa heidän yhteisöihinsä, niin on niin tuhoisa. Mä itse ajattelen, kun oli, että syrjään joutuminen, syrjäytyminen, siis joka on hirveän huono sana sen takia, että se antaa ymmärtää, että se on se lapsi tai nuori, joka asettuu syrjään, kun mä näen, että se on aina yhteisön kysymys, missä joku jätetään,
ilman kokemusta siitä, että hän saa merkitä. Ja se on kasautuva kokemus siitä, että minulla ei ole arvoa, minulla ei ole merkitystä. Niin tämä alkaa varhain ja se pitäisi estää varhain. Ja tässä mielessä mä niin kuin oikeasti iloitsen ja arvostan tätä matalan kynnysten perhekeskusmallia, kun mä ajattelin, että mikä tahansa sellainen, joka toisi luonnollisia, hyväksyviä ympäristöjä lapsen ympärille, parantaisi lapsen mahdollisuutta löytää kokemusta siitä, että hän merkitsee. Ja niitä, jotka toisivat toisia aikuisia vanhempien ympärille antamaan kun vertaistukea ja apua, niin ne tukevat lapsen kehitystä. Me tiedetään syrjäjoutumistutkimuksista, että niillä on hirveän isoja vaikutuksia siihen, miten mieli toimii. Eli koejärjestelyissä, jos synnytetään niin kuin vaivihkaa sellainen tilanne, että joku siinä koeryhmässä jää syrjään, ja niin kuin tutkitaan sitten ikään kuin koko ajan sitä, että minkälaiset ovat niiden koehenkilöiden arviot toisista ja tahtoitila toisia kohtaan, niin syrjään joutumiskokemus välittömästi lisää pahan tahtoisuutta sekä siinä, että haluaa toiselle pahaa, haluaa satuttaa toista, että siinä, että arvioi, että toiset haluaa minulle pahaa. Ja tässä mielessä syrjään joutumisen kokemus on kierre, koska kun alkaa haluta toiselle pahaa, niin sitten tulee helpommin jätetyksi syrjään. Tai kun kokee, että toinen, joka lähestyy niin kuin hyvällä itse asiassa minun kokemuksessani, tahtoikin mulle pahaa ja sen takia ei ota vastaan tätä lähestymistä. Ja tässä mielessä, kun ajatellaan lapsen kannalta, ja mä näen saman asian vanhemman kannalta, niin keskeisin asia on se, että huomaa, että omaan viestiin tulee vastaus. Eli siihen, että pyytää jotakin, haluaa jakaa jotakin, niin joku vastaa siihen. Kun ei saa vastausta, niin aivoissa aktivoituvat syvällä olevat niin kuin sellaiset tumakkeet, jotka muuten aktivoituvat intensiivisessä kivussa. Siis kipu aistitaan tuntoaivokuorella, mutta sitten myöskin syvällä sisällä semmoisessa ikään kuin yksikössä, jonka tehtävä on sanoa, niin kuin antaa se tunnelataus. Ja tämä tunnelataus, joka liittyy fyysiseen kipuun, liittyy myöskin kokemukseen siitä, että mä jään syrjään, että mä en saa vastausta. Ja tämä on ehkä niin kuin metaforisesti, tämän on tiennyt runoilijat ja kirjailijat, mutta sitä ei ole niin kuin osattu ajatella, koska ihminen ei tietenkään pysty paikantamaan sitä kipua, koska ei ole sitä tuntoaivokuoren paikkaa. Kun sattuu, kun ei tule vastausta, niin reaktio on häpeä reaktio, eli mä käännyn pois, mä niin kuin haluaisin hävitä tästä, mä haluaisin kadota maan uumeniin. Ja tämä häpeä reaktio niin ikään lisää omissa ajatuksissa vihamielisyyttä ja masennusta. Vastapuoli on se, että kun saa vastauksen, niin se tuntuu hyvältä. Kun huomaa, ja tämä voidaan tutkia jo aivan pienistä vauvoista, kun vauva ääntelee ja joku vastaa tavalla, jossa vauva huomaa, että tuo vastauksen ääneasu, sen rytmi, sen sävy on sama kuin minun, niin vauvan sydämen syke rauhoittuu, stressivasteet rauhoittuvat ja hän lähtee leikkimään tällä viesti ja vastaus, ääne ja vastaus. Ja tämä tilanne, että niin kuin tulee selvästi havaittava mielihyvä kokemus, merkitsee, että silloin lapsen kehitysmahdollisuudet lisääntyvät, koska mielihyvän tila on sellainen, jossa on mahdollisuus kokeilla jotain uutta, aivojen rakentaa uusia yhteyksiä. Ja tämä ikään kuin voidaan ajatella, että mikä on ylipäänsä hyvien, niin kuin hyvältä tuntuvien tunteiden tehtävä, niin sen oikeastaan on kertoa meille. Tämä on se tilanne, jossa minun on niin kuin nyt vapaus kokeilla ja vapaus tehdä jotain uutta. Eikä ole yllättävää, että kuulluksi tuleminen myöskin lisää hyväntahtoisia ajatuksia toisia kohtaan ja uskoa siihen, että toinen on hyväntahtoinen minua kohtaan. Itse asiassa kuulluksi tuleminen omaan viestiin näyttäisi olevan ihmislajissa se, joka voimakkaimmin vähentää stressiä, tai sanotaan, että voi vähentää yhtä paljon kuin se, mikä esimerkiksi simpanssilla vähentää, joka on fyysinen niin kuin sylinottaminen ja paijaaminen ja rapsuttaminen. Ja meillä juuri se idea, että me emme olekaan riippuvaisia siitä yhdestä emosta ja sen kosketuksesta, vaan meillä on äänen ja kielen kautta mahdollisuus ulottaa meidän kontaktinhaku toisiin ja saada heiltä vastaus. Niin tämä voidaan ymmärtää niin, että se niin kuin mun lähettämän äänenviestin saama vastaus on oikeastaan sama asia kuin, että mut otettaisiin syliin ja silitettäisiin. Ja se tapahtuukin vain etäämmältä. Ja se antaa mulle mahdollisuuden testata, että ketkä aikuiset ovat niitä, jotka ymmärtävät mua ja ovat mua kohtaan halukkaita antamaan tukea.
Tämä tuo niin kuin siihen käsitteeseen, johon mä jo alkuun viittasin, stressin ja stressivasteiden yhteissäätelyyn, koska stressi on sillä tavalla tärkeä. Siis pieni, lievä stressi tukee oppimista, ja me tiedetään, mutta että haitallinen stressi, joka on sellainen, jossa aletaan menettää kontaktia siihen, että mä pystyn pitämään omaa vireystilani aisoissa, niin se estää toimimasta yhteyden tilassa ja siirtää lapsen toimimaan tilassa, jossa ei enää ota toista huomioon. Nämä säätelykeskukset, joiden avulla me pidetään omia stressivasteita hallinnassa, kehittyvät hissuksiin lapsen koko lapsuuden ajan. Se kysymys, että koska ne alkavat olla aikuisella tasolla, niin siihen ei ole täyttä varmuutta, mutta me tiedetään, että ainakin ensimmäiset noin 12 vuotta, niin lapsella on erityinen reaktio siihen, että hänelle tuttu aikuinen on mukana stressaavassa tilanteessa. Hänen stressitasonsa romahtaa. Sen 12 jälkeen se ei enää ole niin intensiivinen se vähentäminen, mutta läpi aikuisuuden, kun meillä on meille luotettava ihminen läsnä, niin tietenkin meidän stressitaso pysyy paremmin hallinnassa. Mutta tämä suhteellinen stressin niin kuin kestokyky, joka pienellä lapsella on siihen, että jos on hänelle sensitiivinen aikuinen, hänelle tuttu aikuinen, hänen kiintymyksensä kohde läsnä, niin se on aika merkittävää. Ja tämä on jälleen sitä ihmisen omaa erityisyyttä, että meillä on näin pitkä vaihe, jossa aikuinen pystyy antamaan lapselle niin valtavan tuen siihen, mikä tuntuu liian vaativalta, kun näillä muilla lajeilla se on yleensä vain kysymys muutamasta kuukaudesta tai parista vuodesta, niin kuin simpansseilla. Eli lapsen kyky itsesäätelyyn kehittyy näissä toistuvissa kokemuksissa, jossa on joku, joka on mulle vaativa tai kuormittava, jännittävä tai liian ilahduttava, että mä kestäisin sitä. Ja on toinen, ja on aikuinen, joka auttaa mua kestämään. Tällöin nimenomaan se oma stressin säätely vahvistuu. Eli vähitellen, kun näitä kokemuksia tulee, lapselle tulee kyky hallita omaa intensiivistä pahaoloaan tai kestää intensiivisen hyvän olon, joka on aivan yhtä tärkeä, koska se innostuksen ja riemastuksen pitäminen hallinnassa merkitsee, että mä voin uskaltautua niille luovuuden ja kokeilemisen ja tsemppaamisen alueille, jossa niin kuin mielihyvä onkin se, mikä on vaikea hallita. Oleellista on se, että ei ole mitään muuta keinoa auttaa lasta kehittymään kuin tämä, että me tehdään yhdessä, me autetaan yhdessä siihen, mitä lapsi yrittää. Että meillä ei ole niin kuin keinoa ohittaa yhteissäätelyn asteittain ja vähitellen tapahtuvaa kypsymistä. Minkä välillä sitten säädellään? Mä oon viitannut monta kertaa, että silloin, jos lapsi on normaalissa vuorovaikutuksellisessa tilassa, hän pystyy säätelemään suhteessa toiseen, hän pystyy ottamaan toisen läheisyyttä vastaan ja antamaan siihen, ikään kuin se antamaan sen vaikuttaa omaan toimintaansa. Kun stressitaso ja stressivasteet nousevat liian korkealle, niin itse asiassa koko lapsen olemus, siis biopsykofyysinen olemus, tipahtaa toiseen tilaan, jota niin kuin stressitutkijat kutsuvat taistele- tai pakennetilaksi. Se on ehkä vähän semmoinen dramaattinen, koska suurin osa lapsen esimerkiksi taistele- tai pakennetoiminnasta on enemmän vain semmoista niin kuin levotonta häsläämistä ja niin kuin sitä, että ei enää pysty olemaan yhteydessä toiseen, vaan toimii vaan niin kuin koittain ja saada jotakin pakotettua aikaan tai rikkoa jotakin, jota ei just ollut tekemässä. Et se on enemmän semmoista, missä tulee semmoinen tunne, että hei, missä toi on, miksei toi kuule mun ääntäni, ja miksi se tekee, just kun yritti rakentaa tornia, nyt se hajottaa sitä, tai se menee hajottamaan naapurilapsen tornia tai muuta. Eli tämä käyttäytyminen muuttuu sellaiseksi, jossa ei enää ota toisia huomioon. Et on hyvä muistaa, että moraali liittyy, synnynnäinenkin moraali, koska ihmisellä on synnynnäinen moraali nykyisten tutkimusten mukaan, joka synnynnäinen moraali sanoo, että toista kuuluu auttaa ja omasta kuuluu jakaa toisille. Tämä on jo vauvojen niin kuin se peruslähtökohta heidän arvioissaan silloin, kun he ovat yhteyden tilassa. Mutta sitten, kun he tippuvat taistelemaan tai pakennetilaan, silloin ei enää ole mitään muuta kuin minä itse. Ja tämä aikaisempi käsitys, että lapsi on itsekeskeinen ja omaan napaan tuijottava, itse asiassa on meidän käsitys, joka on muodostunut siitä, että ollaan katsottu liikaa lapsia stressitilanteessa, eikä lapsia tilanteessa, jossa heillä on hyvän sosiaaliseen yhteyteen säädelty vaste. Jos taistelu- tai pakennetoimintakin on niin kuin liian vaativaa, niin silloin on kolmas kokonaisvaltainen psykofyysinen tila, johon lapsi tipahtaa, joka on jähmettyminen. Hän niin kuin tavallaan niin kuin kaiken virittää ulos, hän pysyy niin kuin ilman kontaktia, ja tämä
pyrkiminen pois näkyvistä, joka parhaiten näkyy esimerkiksi tyypillisessä häpeäreaktiossa. Jos lapsi yhtäkkiä vetäytyy niin kuin alas ja niin kuin on ihan hiljaa toivoa, että kukaan ei huomaisi. Joka, niin kuin jos ajatellaan päiväkotiryhmässä, kun me ollaan paljon otettu video niin kuin kuvausta näistä päiväkotiryhmistä, niin pystytään toistuvasti näkemään, että tämä on usein sellainen tila, jota ei huomata, joka jää havaitsematta, koska lapsi on ihan hiljaa. Ja sehän on niin kuin tavallaan biologisesti hänen päämääränsäkin, että se, joka aiheuttaa stressiä, ei huomaisi häntä, vaan menisi ohi. Se saalistaja ei huomaisi saalista, vaan kulkisi ohi. Tämä on niin kuin se biologinen pohja. Mutta meillä se on se, että se opettaja, joka vaatii liikaa, tai se äiti, joka uhkaa väkivallalla tai hylkäämisellä, älä itke, pian sulla on aihettakin itkeä, niin se voi jäädä huomaamatta. Ja oleellista on se, että kaikki niin kuin stressi niin lapselle, joka tulee meidän aikuisten kautta, tulee yleensä liian korkeista odotuksista siitä, että lapsi pärjää yksin, ja se tulee niin kuin tulkituksi huonona käyttäytymisenä tai tahallisena uhmana, tahallisena kiusantekona. Ja jos me opittaisiin ymmärtämään se, että niissä tilanteissa lapsi tarvitsee tämän kokonaisvaltaisen tilan säätelyä, eli sitä, että aikuinen kuulee hänen viestinsä ja asettuu siihen rinnalle, niin kuin auttamaan häntä tulemaan takaisin siihen tilaan, jossa hän voisi toimia tavalla, joka tukee hänen hyväksyttynä olemistaan, koska jokainen lapsi haluaa olla hyväksytty ryhmään, on se ryhmä sitten pieni kahdenvälinen ryhmä, yksinhuoltaja, äidin ja lapsen ryhmä, tai isompi ryhmä niin kuin koulussa tai harrastuspiirissä, niin keskeinen motiivi on tulla hyväksytyksi. Ja silloin tarvitsee apua siihen, että voi käyttäytyä tavalla, jolla tulee hyväksytyksi. Ja tämä yhteinen säätely, johon mä viittaan, niin se on oikeastaan se, mistä kiintymyksessä on kysymys. Et kiintymyssuhteet ovat sellaisia valikoivia suhteita, jotka niin kuin, on meillä käytössä silloin, kun me ollaan niin kuin, levottomia, hätääntyneitä tai uupuneita, tai silloin, kun meillä on niin kuin, erityisen voimakas hyvän olon tunne, johon me tarvitaan säätelyapua. Eli tulla kuulluksi ja tuetuksi silloin, kun me yritetään jotain ihanaa, saada apua silloin, kun meitä pelottaa ja me ollaan hätääntyneitä. Ja meillä on paljon, siis todella kymmenien vuosien valtava tutkimusaineisto, joka kertoo, että silloin kun lapsi saa tällaisia aikuisia ympärilleen riittävän määrän, hänen niin kuin aito, itsenäinen, hyvä toiminta myös suhteessa toisiin lapsiin lisääntyy. Päinvastoin kuin suomalainen kasvatusetos, joka on lähtenyt siitä, että kun lapsi pannaan toimimaan yksin, niin kyllähän oppii toimimaan yksin. Siinä kehitetään sen tyyppisiä kiintymysrakenteita, joissa lapsi stressaantuneena niin kuin, eikä kontaktissa toisiin pärjää yksin. Meidän jokaisen aikuisen omat varhaiset kiintymyskokemukset ja se, miten niitä on myöhemmissä ihmissuhteissa käsitelty, vaikuttaa siihen, miten me osataan asettua tähän suhteeseen, tukevaan suhteeseen lapsen kanssa. Miten me voidaan niin kuin, olla lähellä, käyttää omaa kehoamme, omaa mieltämme, vastataksemme näihin lapsen tarpeisiin. Miten me kestetään lapsen pettymystä ja sitä, että elämä tuo pettymystä ja lapsi tarvitsee nimenomaan apua niiden tunteiden hallintaan. Ja mä luulisin, että viisainta, mitä palveluissa voidaan tehdä, riippumatta siitä, mihin niitä annetaan, on aina tukea vanhemmassa sitä, miten hän pystyy näkemään lapsen tarpeita samalla, kun hän saa apua omiin tarpeisiinsa, ja sitä kautta tuetaan molempien hyvinvointia. Kiintymys on universaali kaikille nisäkkäille, se kerta kaikkiaan tuntuu hyvältä, ja se, mikä on meille... No, ehkä toistan vielä itseäni, mutta mikä on meille niin keskeistä on se, että meillä on se mahdollisuus käyttää useimmissa perheissä jo heti kahta vanhempaa ja sen lisäksi muita isoäitejä ja sisaruksia. Tässä näkyy, miten isoveli on ottanut isältä mallia siihen, miten pikkuveliä kohdellaan hyvin. Eli kiintymyssuhteet oleellisesti on valikoivia suhteita huolehtiviin aikuisiin, ja meillä muodostuu kiintymyssuhteita moniin. Se on hirveän tärkeää, koska lapsen niin kuin, aivojen kehitysten mahdollisuus on niin laaja, ettei kukaan yksi voisi auttaa lasta kasvamaan omiin mahdollisuuksiin. Se on vain mitä yksi ihminen pystyy tekemään, niin tavallaan auttaa niihin, mitkä on itselle mukavia. Koska meidän omat varhaiset kokemukset ja kiintymyksen niin kuin, työstäminen vaikuttaa siihen, miten me pystymme auttamaan. Niin se, että on toisia aikuisia, on niitä opettajia ja päivähoidon henkilökunnan varhaiskasvattajia ja just näitä harrastusohjaajia ja muita, niin näillä ihmisillä on mahdollisuus auttaa lasta sellaiseen, mihin vanhempi ei pysty, tekemällä sitä omaa työtään tavalla, jossa samanaikaisesti näkee ja kuulee lapsen.
Ilosta on ollut puhetta, ja mä jo viittasin siihen, että mä näen, että ilon tila, siis hyvien tunteiden tila, hyvät tunteet siinä mielessä, että ne tunteet, jotka niin kuin aidosti synnyttävät mielihyvää, mielihyvä siten ymmärrettynä, että meillä on aivoissa tietyt mielihyväkeskukset, ja kun niissä erittyy sopiva määrä pieniä palkittohormoneja, oksitosiinia, endorfiinia, niin silloin meistä tuntuu hyvältä. Ja iloa on kaikenlaisista asioista, mutta kun katsotaan ihan tätä perusbiologiaa, nisäkkäinen yhteistä perusbiologiaa, niin sitä nousee ainakin kolmea itsenäistä kanavaa pitkin. Ja niin kuin, nämä on ehkä hyvä muistaa, kun miettii, että mitä on meidän eri roolit lapsen kasvun tukemisessa. Yksi niin kuin hyvän lähde on mahdollisuus tutkia ja ottaa selvää. Ja tämä on ehkä se, mikä nisäkäspentujen kaikkein keskeisin ikään kuin kuvio on. Ne on uteliaita. Meidän vauvat on uteliaita, meidän lapset on uteliaita, meidän nuoret on onneksi uteliaita. Ja tämä mahdollisuus ylläpitää uteliaisuutta läpi aikuisuuden on yksi, mikä niin kuin synnyttää suurta iloa ja mielihyvää. Silloin kun me onnistumme johonkin, me löydetään joku ratkaisu, niin se tietysti lisää hallinnan tunnetta maailmaan ja elämään, ja se on uteliaisuuden ikään kuin se perusfunktio. Sen takia on kannattanut synnyttää tällainen ikään kuin tutkimisen ja selville saamisen myönteinen kehä, että varmistetaan, että jokainen yksilö ottaa tämän maailman itsehallintaansa ja muodostaa hedelmällisen osan ryhmää. Toinen itsenäinen mielihyvää synnyttävä ja iloa nostettava kanava on peuhaaminen, eli fyysinen riehakas leikki. Siitä me nähtiin se isän niin kuin heittelyleikit on yksi tyypillinen niin kuin tämmöinen varhainen peuhaamisleikki. Lasten niin kuin juokseminen toistensa perässä, hippaleikit, paini, leikkitappelut, pallopelit. Nämä on kaikki sellaisia, joissa niin kuin toteutuu ihan eri kanavia pitkin mielihyvä. Ja kolmas on kiintymys, josta on jo puhuttu, siis se, että tulee kuulluksi, että tulee vastauksen, kun on niin kuin hätääntynyt tai on erityisen iloinen ja saa apua siihen säätelyyn. Nämä kaikki, jotenkin näette, että ihanaa, kun näitä kaikkia olisi joka päivä jokaisella lapsella tarpeeksi, ja miksei myöskin meillä aikuisilla, ollaan me sitten tällä hetkellä lapsen ikään kuin lähivanhempana tai ei. Ja mä ajattelen, että ihmisellä on just erityistä se, että meillä on niin voimakas ryhmään sitoutumisen tapa. Ja ryhmä muodostaa mahdollisuuden, kumppanuus muodostaa mahdollisuuden, jossa kaikki nämä kolme kanavaa itse asiassa onkin käytössä. Koska jos ajattelette vain nuoria, jotka hengailee jossain ostoskeskuksessa, mitä ne tekee? Ne niin kuin leikkii ajatuksia siitä, miten tämä maailma toimii. Ne on uusia ideoita siitä, mitä ne voisi tehdä. Ja tämä niin kuin utelias tutkiminen liittyy siihen, että yhdessä etsitään, innostetaan toista, että voitaisiko me vielä mennä tuon kiven taakse, tai saataisiko me tuo aidan rako vähän isommaksi, päästäisiin tuonne aidan toiselle puolelle katsomaan, mitä siellä on. Ja tämä utelias tutkiminen siis vahvistuu joukossa. Samoin peuhaaminen, se oikeastaan melkein edellyttääkin toista. Siis se, että lapsi itse vain juoksee ja riehuu, tuntuu usein hyvältä, jos ei se riehuminen ole sitä taistele pakene riehumista. Mutta oleellista peuhaamisessa siinä mielihyvässä, jonka se synnyttää, ja siinä ikään kuin valtavassa oppimisen ja uuden luovuuden ikään kuin tilassa, jonka se voi käynnistää, on se, että se tehdään toisen kanssa. Että siinä on fyysinen kontakti ja että siinä nujutaan oikein kunnolla yhdessä. Tätä mä toivoisin, että niin kuin meidän varhaiskasvatuksessa opittaisiin arvostamaan vielä enemmän. Siis mä oon nähnyt ihania ryhmiä, joissa todella tuetaan ja annetaan se tila lapsille peuhata. Eikä liian nopeasti mennä sanomaan, että nyt älkääs riehuko, koska oleellista on tietenkin aikuisen tukea, ettei ketään satu, mutta ei juuri mitään muuta. Sen sijaan kouluissa, en tiedä kuinka hyvin sitä käytetään, yksi niin kuin eläinten leikkitutkijan niin kuin Grand Old Man Jack Panksepp on kirjoittanut artikkelin siitä, että hänen arvionsa, että ADHD on niin kuin peuhaamisleikkien puutostauti, että esimerkiksi eläinpennulle pystytään synnyttämään klassinen ADHD mennen tullen, vain sillä testetään niitä jonkun aikaa peuhaamasta silloin, kun ne on pieniä. Ja hän ehdottikin, että jos jokainen koulupäivä alkaisi puolen tunnin niin kuin tilalla, jossa lapset saisivat peuhata, niin silloin oppiminen paranisi, koska ainakin eläintutkimusten mukaan peuhaaminen lisää moneksi tunniksi aivojen hermokasvutekijöitä, eli synnyttää uusia yhteyksiä isoaivokuorella, ja tätä kautta tekisi mahdolliseksi lapsille oppia. Ryhmässä myöskin kiintymys toteutuu sen takia, että kiintymys ei ole vain sitä, että niin kuin lohdutetaan, kun on hätä, vaan se on sitä, että kuullaan toista ja tuetaan toista hänen innokkuudessa, ja se on juuri se, mitä niin kuin ryhmissä ja kumppanuudessa voi tapahtua. Ja no niin se siitä.
Mutta siis lapsen kannalta tämä tilanne olisi aika selkeä. Se olisi hirveän hyvä, kun vanhemmat niin kun jaksaisivat olla hänen niin kun tukenaan ja kuulla häntä ja auttaa häntä ja säädellä ja kaikkea näin. Fine. Mutta vanhemmuus tuo aika paljon stressiä ja myös meillä aikuisilla on sama tilanne. Että niin kauan kuin stressi on hallittavalla alueella, me jaksetaan niin kun toimia suhteessa toisiin, mutta kun se kasvaa liian korkeaksi, niin mekin tipahdamme näihin toisiin alkeellisempiin tiloihin. Ja vanhemmuuden stressi tietenkin on pelko lapsen vahingoittumisesta tai lapsen menettämisestä. Mun käsittääkseni psykiatrina ja psykoterapeuttina mitään sen suurempaa pelkoa ei ole kuin oman lapsen menettäminen. Mutta myöskin pelko oman hallinnan menettämisestä. Mä tiedän, että monet vanhemmat on niin vastaanotolla kertoneet siitä pelosta, että voisivatko he, kun he hermostuu vauvan itkuun tai taaperon niin uhmaan tai nuoren niin jatkuvaan vähättelyyn, niin voisiko he käydä kimppuun. Että oma hallinnan menettäminen on sellainen, jota aidosti pelkää. Ja tässä meillä aikuisilla, ihan niin kuin lapsillakin, on hyvin yksilöllinen stressinsäätelykyky. Toiset niin kuin tulistuvat nopeammin, toiset ovat rauhallisempia. Mutta keskeistä on se, että pystyykö käyttämään sitten niitä omia kiintymyksen kohteita oman säätelynsä tukena. On hyvä muistaa, että tosiaan niin kuin vanhemmuus on stressaava, se ei haittaa. Se lievä stressi parantaa toimintaa ja lisää sellaista lähestyjä hoivaa mallistakin toimintaa, ei vain taistele ja pakene, mutta liikastressi jäykistää toimintaa. Ja silloin kun toiminta jäykistyy, mahdollisuudet niin kuin löytää niin kuin tavallaan joustavia ratkaisuja vähenee, ja me tiedetään, että joustavuus on toiminnassa se, joka varsinaisesti tuo kestokykyä ja kestävyyttä. Silloin aivojen yhteentoiminnan, niin kuin nivovat toiminnat, se joka ottaa meidän niin kuin kehotuntemuksia ja meidän kehoaisteja ja meidän tunteita ja meidän ajatuksia ja meidän päämääriä ja ihanteita huomioon, niin ne alkaa tippua ja silloin toimitaan ilman tätä yhdistelevää isoaivokuoren etuotsalohkoa. Stressin noustessa myöskin niin kuin tulee haastetuksi se, että kuinka helppoa on käyttää toisia säätelytukena ja mitä useammin vanhemmat saavat sen kokemuksen, että heidän ilmaistessa stressin nousua, niin he tulevat kuulluiksi. Sitä varmemmin he pystyvät myöskin myöhemmin pyytämään. Ja tässä mielessä kansainvälisen resilienssi, eli pärjäävyystutkimuksen selkeä havainto on, että vanhemmuutta parantaa se, että heillä on niin sanottua sosiaalista tukea. Sosiaalinen tuki hirmu laajasti määriteltynä. Yleensä se määritellään nimenomaan epävirallisena tukena sukulaisten, naapurien, muiden niin kuin siinä ympäristössä olevien, mutta laajemmin ymmärrettynä se tarkoittaa myöskin nimenomaan sellaisia niin kuin virallisia tukijärjestelmiä, jotka tulevat näihin Marjatan kuvaamiin lähipalveluihin, jotka ovat siinä tarjolla siellä joko kotona tai hyvin lähellä, helposti saavutettavilla ja näin. Mä itse asiassa ajattelin, ihan tuli tästä apropos, mitä Marjatta puhui tästä digitaalisesta saatavilla olosta, että se on ihan helppo ajatella, että voisi ollakin tällaisia niin kuin paikkoja, joissa vanhemmat kokoontuu yhteen tukemaan toisiaan sosiaalisesti verkon kautta, kunhan olisi niin kuin joku, että siellä olisi se aika ja raami. Että ihan niin kuin tullaan jonnekin, että on joku tietty kohta, jossa kokoonnutaan ja sitten jaetaan vähän kahvia ja muuta. Niin, että myöskin verkossa se ei olisi vain sattumanvaraista, kuka tulee milloinkin ja katsoo. Vaikka niilläkin on oma arvonsa, jos aamuyöllä on tosiaan aika ahdistunut, niin on hyvä voida katsoa jotain, mikä auttaa. Mutta olisi tämmöisiä perhekahviloita netissä, joissa onkin sovittu aika, ja silloin tulee yleensä sitten sama porukka yhteen, sitten sitä pystyisi odottamaan, ihan niin kuin Kettu opetti Pikkuprinssille, että oleellista on se, että sä tuut aina samaan aikaan, koska silloin jo pitkään ennen sitä mä rupean ikään kuin hyvällä odottamaan sitä, että se hetki tulee. Jos sä tuut vaan koska tahansa, niin silloin mä en ikään kuin saa tätä palvelua itselleni, että mä voin alkaa rakentaa sitä hyvää jo etukäteen. Mitä vanhemmat on niin kuin kuvanneet palvelujärjestelmässä sellaisena, joka niin kuin tuntuu pahalta, on se, että kun hän odottaa, että hän saa apua, on se sitten oma äiti tai neuvolan terveydenhoitaja, ei saa, että tulee torjutuksi avun pyytämisessään. Ja mä itse ajattelen, että tämä liittyy meidän niin kuin suomalaiseen yksin selviämisen eetokseen, joka liittyy tähän välttelevään kiintymysrakenteeseen, että kunkin kuuluu pärjätä yksin, ei kuulu pyytää apua. Ja silloin pahimmillaan näissä lähipalveluissakin niin kuin lähinnä vahvistetaan sitä, että kyllä se siitä, kyllä sä pärjäät. Ja pahinta on sitten se, että jos huomaa, että muut olettaa, että mä pystyisin siihen, johon mä itse tiedän, että mä en pysty.
tyypillisiä lauseita, että on sitä muutkin pystyneet. Ja nämä on semmoisia, mitä monet vanhemmat on kertonut mulle siitä kuulevansa omasta suvusta, minkä takia ei enää ole missään tekemisissä suvun kanssa, kun joku on sanonut, että sinullahan on vain yksi lapsi. Eikö niin? Tai adoptiovanhemmalle tai sijaisvanhemmalle, adoptiovanhemmalle ehkä, että hän on ollut täällä jo vuosi, että kyllä hänen jo pitäisi osata. Että ei hyväksytä sitä, että joku, joka on ollut 3 vuotta lastenkodissa, ei välttämättä koko lapsuutensa ja nuoruutensa aikana opi luottamaan siihen, että aikuiset oikeasti auttaa, kun hän hätääntyy. Ja silti ne kokemukset, että hän tulee kuulluksi, merkitsee, että luultavasti sitten kun hän on itse vanhempi, niin hänellä on jo se luottamus. Että kaikki rakentuu kokemusten kautta, ei ole mitään oharia sille, mutta se ei tarkoita sitä, että lapsen pitäisi niin kuin samaan aikaan jo muutaman kokemuksen jälkeen alkaa toimia niin kuin se olisi hänelle totta. Eli kun stressi kohoaa traumaattiseksi, niin se on toimintamahdollisuudet kapeutuu. No mitä sitten, niin kuin, mitä vanhemmat kertovat, että mikä oikeasti auttaa, niin se on hyvin pitkälle, että käytännön apu auttaa, eli se, että saa kotiapua kotiin silloin, kun lapsi on pieni tai silloin, kun on niin kuin itse menettänyt juuri äitinsä tai puolisonsa ja on niin kuin ihan eväät levällään eikä pysty toimimaan, että saa sinne kotiin jonkun, joka auttaa, on se sitten viralliselta taholta tai epäviralliselta. Ja tässä mies ajattelin, että lapsiperheiden kotipalvelu, jonka puoleen lähdettiin taistelemaan silloin kasteohjelmien aikana, ja se on nyt niin kuin kerran tai todellakin jo muuttunut asenteena palvelujärjestelmässä, että ymmärretään, että sitä kuuluu, että se on niin kuin ennaltaehkäisevää työtä. Perhetyö myöskin, kunhan se pitää mielessä sen, että niin kuin jotain konkreettista pitää olla, eikä vain puhetta. Se, että et toiset aikuiset niinku omalla tavallaan kohtaa ja näkee lapsen, on hyvin keskeinen se, että opettaja arvostaa lasta ja kertoo vanhemmalle, antaa hyvää palautetta Vilmassa siitä, mitä lapsi niinku tänään niinku keksikin sanoa, miten niinku luova ja innovatiivinen hän oli. Harrastus- ja leiritoiminta on tässä koulun ja varhaiskasvatuksen lisäksi keskeinen, mutta heikin sukulaisten ja tuttavien valmius nähdä ja se on niinku semmoinen keskeinen alue. Mutta ylipäänsä, kun kiintymysjärjestelmä saa rauhaa ennen kaikkea ja apua oman niinku säätelynsä ennen kaikkea siitä tulee kuulluksi, niin tämä kohdatuksi tulemisen, kuulluksi tulemisen, ymmärretyksi tulemisen kokemus on todella keskeinen ja tämä tekee vertaisryhmistä kullanarvoisia vanhemmuuden tuen kannalta. Voimavaria löytyy. Kun niitä tarvitaan, tämä on niinku sellainen keskeinen asia, että meillä ei ole niinku sellaista, että jollakulla on voimavaroja ja hän tulee pärjäämään. Monet vanhemmat eivät tiedä heidän omista voimavaroistaan ennen kuin ne tulee koetteelle. Ja silloin, kun ne tulevat koetteelle, niin se, mitä sensitiivinen ystävä, vertainen tai ammattilainen tekee, on auttaa häntä huomaamaan, mitä hän tekee oikein. Vaikka vanhemman oma näkökulma olisi, että kaikki on menossa pieleen, että mä en tiedä, mitä tehdä, mä yritän kaiken ja mikään ei onnistu, niin useimmiten jo se, että hän miettii tätä kertoo, että kyllähän aika monta kertaa on onnistunut, ja kun pystyy auttamaan häntä huomaamaan sen, niin silloin hän saa vahvuutta. Tämä on esimerkiksi videotyöskentelyn vahvuus ollut, siellä pystyy aina näyttämään sen, on se videotyöskentely vanhemman kanssa, tai niin kuin me nyt tehdään tuolla varhaiskasvatuksessa, voidaan näyttää, minkä he tekevät oikein, ja silloin se toiminta vahvistuu. Ja mä ajattelin, että tässä esimerkiksi parisuhteen tuki on hyvin keskeinen, koska parisuhde on ainoa, joka seuraa toisen toimintaa aika lailla tyypillisissä arkisissa tilanteissa illalla, aamulla, viikonloppuna. Ja jos niin kuin parisuhteen kanssa työskennellessä voi auttaa siihen, että molemmat huomaavat toistensa vahvuudet vanhempina ja sanovat sen ääneen, niin tällä voidaan antaa paljon hyvää. Eli opettaa yksi. Ai sä meinaat, että eikö sulla varttia vaille? Mä luulen, että se oli 45. Selvä. Eli vahvista omaa luottamusta siihen, että sä pärjäät. Pidä huolta itsestäsi. Teillä on tää tekstinä. Mä en jaksa sitä mennä sitten. On lapsen niin kuin kohtaaminen sitten varhaiskasvatuksessa kotona tai neuvolassa, niin näe lapsi erityisenä. Anna arvoa sille, mitä hän sanoo, mitä hän tekee, sanottamalla se konkreettisesti. Silloin, kun et pysty kuulemaan häntä, huomaat, että olet sivuttanut, että olet ollut niin kuin somessa katsomassa tekstiviestiä ja lapsi on pitkään puhunut, niin sanoit, että nyt mä en kuunnella. Tai mä mokasin, mä en tehnyt oikein, mä tein väärin. Jaa se tunne, mikä hänellä on, sanota todellisuus, luota ryhmän voimaan ja usko iloon.
pidä huoli itsestäsi, että on tarpeeksi kaikille aikaa. Ja näin voidaan tukea lasta ja vanhempaa eteenpäin. Kiitos. Ja nyt on kysymyksille se 0 minuuttia. No voi. Mä kuvittelin, että mä olin hyvissä ajoin kysymyksiä. Kiitos Jukka. Mun lapsehdotus on se, että Jukka Mäkelän luento pakolliseksi kaikille ensimmäistä lasta suunnitteleville ja sitten säännöllisiin väliajoin. Sopiiko se sulle? Mielelläni, kunhan järjestät tämän tilanteen. Niin... Ihan mahtavaa, kiitos. Upea puheenvuoro. Sopiiko sulle Matti Heikkinen? Mä en nyt yhtään tiedä, minkä näköinen sä oot. Ootko sä täällä? Seuraava puhuja. Sopiiko sulle Matti, että Jukalta pari kysymystä? Tuu hengaille sä jo tänne, niin sitten Jukka muistaa, että meidän pitää kuitenkin lopettaa. Ja mä. Mutta olisiko Jukalle nyt jotain elintärkeää? Tai tärkeää? Koska sanoi elintärkeää, niin kukaan ei kysy. Siellä oli myöskin jotain kirjallisuutta siellä lopussa. Tämä niin kuin stressisäätelykirja on semmoinen, joka tuossa 1,5 vuotta sitten tuli ulos. Ja siinä on paljon näitä samoja ajatuksia vähän niin kuin konkretisoituna just ennen kaikkea varhaiskasvatuksen ja koulun maailmaan. Joo, mä voin tuon paremmin. Okei, mutta kiitos. Ja te olette nyt saaneet Jukan diat ja lukekaa ne säännöllisin väliajoin. Suosittelen lämpimästi. Voi että sä oot hyvä.